Älä. Tässä on niin syvää, että voi hypätä. Tai heittää muuta. No tervehdys kaikki te rakkaat katsojat siellä. Tultiin tänne mökillä vähän hengamaan. Kuvattiin Lotan kanssa semmonen video Lotan kanavalle. Lotta, toivon, minkä tsekkaa. Mä oon sulta nähdä parisuuden juttu enemmän. Koska tää video todellakaan ei oo parisuuden juttu. Tää oli vähän toinen viikko. Tää video on se, mikä pilaa parisuhteet. Niin. Oli vähän villi viikonloppu tuossa. Edellisviikonloppu juhlittiin yhden ison videoprokkiksen loppumista. Meillä oli karonkkabileet. Eli varoituksen sanana paljon juhlintaa, hävyttömyyksiä, vauhdikasta menoa. Ja bileet lähtee NYT nyt! Kevin, you got this, you got this. Tuotantotiimi kunnia. Hirveetä katsottava on kyllä. Ja nyt on! Et ootte näit sen varmoin, okei, okei. Koske. Mä olen menettänyt mun tatsin! No noiduttu ne mukin! Käsittämätöntä! Mä oon hyvä tässä pelissä. Ai ja hyvä huudella, kun ei pelaa vielä. Äijät on pelannut tää 13 tuntia tää peli. Mä tuun auttamaan vähän. No niin, siellä tulee tää kor. Kevin! Nyt on sun paikka, hei! Let's go! Mä en oo Kevinin kaveri enää. Valmiina! Niin ikävä oikeesti. Tarvinnut nysvää oikeesti himas vaan ilmas toiseen. Ei oo päässyt kunnon reipeihin. Mä lähden tän katana himaa. Päästöön Furious 4. Täijä oli se kuski, kun vaihti 13 kertaa vaihdet. Ja lensi kuuhun. Sitten mennään. Janni! Aah, mitä Lotta? Onko se Lotta siellä? Miks teet on hiatsus? Lotta, nyt otat sitä Jania niskasta kiinni tähän mistä vaan ja nyt tuutte tänne Hietaniemen rannalle. Jani? Me ollaan tulossa. Jos me hukutaan meriveteen, se on sun vika. Sun vika, mut ei häviä. Kumpika teistä ei mene uimaan? Ai kumpa! Te, nyt. Terve, terve! Ah, vittu kireellä. Joo, ihan oikeesti. Mä oon oikeesti pohjaasta. Mut mä en usko oikeesti. No vittu, no, mä näytän teille. Mä toivon, että sä näet, koska toi on oikeesti aika kova hei. Juttu. Helppää, hei, me ollaan tuossa faneja. Pistäpä. Moi! Moi! Terve! Mä huomasin teijät, niin mä katson tää YouTube-videon. Oikeesti! Mulla ei oo housuja jalassa, et irti! En usko, näytä! Oon teiku... Uskon! Mihin se on mennä Suomeen tai Takin kanssa? Auta esi. Hei, venä, pysäydy. Ei mitään, nyt on hyvä. Siis oikeesti Kevin näyttää niin, mä en ikinä nähnyt Kevinä seksi. Siis hei, kuinka kuuma Kevin on tällä hetkellä? 10-10! Ai! Pikku pää kiinni, ihan oikein. Otto, nappa yks, otto nappa, et saa kiinni yhtä. Meidän pitää hakeuta. Ota se! Nappaa se! Morjesta! Kiva kun tervetuloa! Meillä on tänään luvassa ranskalaisen syöntikilpaa. Onks kysymyksiä? Sieltä joo! Okei! Okay.
Kohta tulee bändit, rauhoitu. Noniin, seuraava. Hei! Kumpikaan ei pääse moderaattoriksi, jos vittu nyt tolleen tappelee. Ja mä otan nyt kiinni, mä otan oikeesti nyt kiinni. Hei Kevin! Niin. Kevin! Mä sä tulet takaa? Kato, vittu saa. Mikäs niin? Hauska nähdä. Moi. Mennään nyt porukalla uimaan sit, hei. Mitä vittu, onks tois kysymys? Mennäänkö me uimaan? Uimaan nyt! Kerkeeks ottaa kengät pois? Ei. Pukuta. Danielle voi lukea tuttu Kevin. Tänne voi tuttu Juuso. Eikö Jani? Mulla on anteeksi. Märkiä käsi, mutta Kevin. Jani. Kysellään, kuinka hot sä oot tällä hetkellä. Siellä on muovo vastaus. Meillä on Kevinin kanssa, siis me ymmärtää toisiamme röyhtäyskielellä. Kyllä. Semmonen... Jos te ei oo rakkautta, niin mikä rakkautta? Ei mikään. Mä tiedän, Mitch on panseksuaali. Otto, mikä meidän suunnitelma? Me lähdetään nyt hyviäkkiä Turun kautta Narinkantorille ja siitä me mennään Pataassa laulaa karaoke. Lotta, me mennään Voiskootterilla. Vittu me niin kuollaan. Nikita, mä haastan sut. Skapaa! Ottakaa, hei, mun asia! Ei sulla mitään juttua nyt. Sulla ei mitään asiaa nyt. Ai. Anna K. Mä sanoin Anna K. Sit. Mennään karaoke baari sisään. Ila huono idea. Oot elone. Edän ila olla. Let's go. Subscribe to Daniel Ahola. Yo. Kuinka monta kautta 5? 8. Kuinka sä valehtelet? 0/5. Onks se boomerangi? Boomerangi! Järkä nänni! Ja kaikki boomerangi ääny te nyt! Jeeeee! Ja takasi! Ja... Hei, no niin, nyt mennään! Kun mä vedän sotiin? Ei. Joo, oi joo, Suomen mestari! Lotta, pistä tosi häpeävä ilme tähän, sä näet linssissä meinaa. Saanko okay. Lähteä? Paikalla ne, valmiit, hep! 1, 2, 3, 4. Mä pääsin vasta 2 sekunnin mukaan. Jani, hei! Niin hyvä Dani, hyvä Dani. Ei kauheesti Jani toi jäljessä. Oikeesti, näin oli kuva. No mitä? Ei toi nyt oo mikään temppu. Puhe. Ois puhe. Okei. Kiitos kaikille. Hei. Huomenna kaikki kello. Okei, koska mä tänään. Jee. Irkkuun. Ja vedetään perses. Joo. Hei. Toi Rasmus on saatana eläin. Joo, nyt on kuule pikku. Saatka! Runny back vs Jani Luoma. N, Y, T. Nyt! Oi! Juusto vähän pystys, oli sen verran kova vauhti. Joni jäi sinne nuolemaan näppejä. Hopea ei oo häpeä. Ehkä jos on 2 pelaajaa, mut ei siitä. Se oli Roni, ketä sanoi, että se voitti. Mitä sanot? Ehkä mä voitin. Joni, mä kiellän sua. Sä et saa mennä. Mä ajan jäätä! Jäätsu, halusit, että päästi melkein. Samaa vettä se on. Ei se ollut suolasta. Se on makia vettä. Otitko sä suu sitä? Oti. Kiisu oli janoo. Sitten tulee mikrofoni mukana ja kaikki se DJ-pöytä, kaikki. Voidaan mennä pitää jäätsu omia bileitä. Hyvä valinta. Äijä valinta. Tää oli miehen teko. Juu, lähdettiin tuossa aamulla Hietarantaan, mutta tuli matkalla vähän tämmösiä tarpeita. Tultiin nyt tänne verkkokaupalle käymään, että saatiin musiikkivehkeet mukaan. Mä ajattelin tuommoisen tosta noin ja siinä on mankka, mutta mitä? Toinen. Jani oli myyty, kun kuulet, että siinä on Bluetooth kaiut. Siinä on Bluetooth-toiminto. Jani oli, että tämmöstä ei voi jättää välistä. Ei. Meillä on Loimaalla vaan kasettisoittimia. Check. Jo. Tätä testaa. Tää on 2021 kesä uusi hitti. Millaista on Lom Kombuchan myyjän arki? Lom Kombuchan myyjän arki on todella viihtyisää ja kiireistä ja raskasta. Tämä mies tässä on tehnyt kovaa työtä täällä koko viikon ja myynyt kombuchaa. Me tultiin vähän poikien kanssa auttamaan. Hyvät naiset, täällä on todella hyvä luomukombuchaa tää tarjolla. Tulkaa maistamaan. Tosi halpa hinta ja tosi hyvä maku. Sieltäkin rouva katselee tänne suuntaan siihen tahtiin, että maistuisi vähän kombuchaa. Hyvä herra. Lenkkimies.
Seis. Pääsi karkuun. Anteeksi, olisiko teillä hetki aika puhua kombuchasta? Ei, kiitos. Olette komea kuin mikä. Saanko parturinne yhteystiedot? M-valo. M-valo. Jatkoon. Herra, maistuisiko teille yksi luomukombucha? Hei, Daniel, ei jättänyt ainakaan roikkuun. Paistin pientä. Piikittelen sieltä takaa. Onko teillä rahaa? Ehkä vaan shipchotti. Paskin markkinointitiimi. Kaveri olisi myynyt nää komputsat, jos me oltais menty uimaan. Helsingin omistaja tuli nyt kotiin ja me käydään herättää Otto ja mä lähdetään hyppää sillan talas. Eiks vaan? Hei! Hei! Jätetään nää imokilaajat tänne näin omaan huoneeseen nukkumaan. Ja niin! Tuppa kertoa katsojille, että mitä me tehdään nytte. Mennään leikki Tartsaniin Lianilla. Hyvä. Tutun näköinen kaiffari. Näin. Huoli. Morjens. Aatte. Mika. Jani. Mika. Okei. Okay. Heitetään kai jotain sillä. No. Parikymmenen metrin droppipissi. Se on niin kaukana. Otamme pojat sit klassinen mustaa ja valkosta ja katsotaan ketä menee eka. Mustaa ja valkosta. I don't wanna die young, man. Elikkä nyt on kaikki kiinni, nyt voi mennä vaan. Se on siinä. Maailman tärkeintä. Kaikki on nyt jees ja voi mennä. Atte! Ja sinne menee! Mikä fiilis? 93. Tunsi elävänsä. Kun se Daniel käski hyppää siltä, niin hyppäätkö sä? Totta kai. No Janu, mitkä fiilikset? Tää oikeesti vähän pelottaa. Ei toi nyt pahaa oo. Siellä on vettä alla, Janu. On. Ja mulla tulee paskat haujuun kohta. Ette... Lapset, älkää tehkö tätä kotona. 3, 2, 1. Mennä. Jani! Aivan sairas! Ensin sä luulet, että kuolet, mut ei se ollutkaan niin silleen. Tätä kaikkien pitäis kokeilla. Tää oli niin hauska. Toi on pahin toi, että sun täytyy niinku, sä katot ensin alas, sun täytyy ponnata taaksepäin tosta noin. No mä voin kuvitella siinä, kun pieni hetki miettii. Sä oot silleen niinku, että mitä mä oon tekemässä? Teki mieli jänistää 5 kertaa. Siis mullakin on vähän sellanen fiilis, mulla on darravapinnat tossa, että en mä uskalla. Se on menoo sitten. Nyt on syke kyllä korkealla. Ei tulis mieleenkään ite hypätä. Sä oot kiinni järkevä äijä. Aina viimeks kun nähtiin, niin hypättiin sillalta. Toisen tyypin meidät tapasit, niin se poltti sut. Niin. Kiinni. Aina palaa vaan, Frank. Siinä on, se tuntuu hyvä. Tuntuu kuin mä olisin unessa. Ikisessä kuume unessa. Muista pitää kiinni puhelimesta vaan. Okei. Joo, ei ollut edes paha ees jännittänyt. Se oli kameralle vaan. Hei, jos haluatte tehdä jotain hullua niin kuin me, niin Skybreakers heiltä varailemaan settejä, vaikka polttareihin. Jee! Yeah. Me tehtiin tää. Kiitos. Kiitos. Äijät, hei, onks teillä nälkä? No onko? Vähän tekis toi tulista mieli. Okei, mä tiedän just oikein paikan. Walk of shame. Jupiter! Hyvät naiset ja herrat, Jupiter on saapunut autoon. Hän ei tiedä mistä hän on paitsi, eikä sillä niin väliä. Ei ainakaan kaikista kauneimmista naisista jäänyt paitsi. Toi tuu panoittis. Onks toisen panoittis? Pane! Ei edes vittu olla paljon. Mä jännitän, että säkin vedät tän challenge. Mitä totta kai? Ei tää on niin paha. Jani on kyllä pahimman oikeesti. Siis siinä oli 3 miljoonaa skoville. No mitäköhän tässä? Niin, mitä tässä on? No, tosakin pitää satkata ne loput lusikan kanssa. Oikeesti. Siinä on taas päivä pilalla. Ei saa uuden Kickstartin päivää, vaan tyhjennät suoleja. Muutenkin paskaa. Oikeesti. Ihan paskaankin detox teet. Tuut vetää tommoinen tänne, varmaan tyhjenee kroppakoka. Voin pojat sanoa, että lähetään hyvin äkkiä, niin kun tulee toisesta päästä tulos mennä meidän vessa, ei oo käyty siihen. Matkalla käydään sitten. Miettikää, kun ollaan tosta Turku Helsinki Botania hittaa. Se tulee sit.
Auton sivu. Automaattori sivu. Hätävilkut päällä. Pitää täsistiin ja kyykkää. Juhin, kusi tulee sisälle. Joo, joo. Joo, mä näen, tää on niin hyvä klippi. Pitää ehkä vaan eteen, mitä YouTube tykkää. Eli siitä. Aika väärä nimi on. Siitä kyllä. Vastuuvapautuslomake. Takamoritsiipin syöminen tapahtuu asiakkaan omalla vastuulla. Vakuutan ymmärtämäni olevani itse vastuussa mahdollisista vahingoista ja vastaan niistä henkilökohtaisesti. Tiedostan takamoritsiipien tulisuuden luoman kohteen. Kaunistani. Mitkä on tässä niinku säännöt? Et ei saa syödä tai juoda mitään. Ja pitää niinku nämä luut on ainoat, mitä saa jäädä, ja sitten pitää vielä lusikoida loppuun toi soossi. Eli on tää aika tappava. Tai sen takia nää on tässä. Kaikki ei siihen pysty. Tiedättekö te, mitäs koville ei tässä? Ei mitään tietoa. Okay. Eli no. Lastenleikkiä. No, lastenleikkiä. Äijät, Godspeed. No, käydäänkö kimppu? Katsotaan! Nähdään ensi jaksossa. On se aika tullinen. Mut ei liian. Ei liian. No niin, ja niillä alkaa ilme. Ilme muuttumaan. Vähän tässä itku tulee. Joo, kyllä Atte tää vetää loppuun. Hyvä, ja niin. Vauhdilla vai niin? Vauhtia. Ei saa jarruttaa. Ei saa jarruttaa. Mikä tunnelma? Ei pysty puhumaan. Helvetin lusikoimisesta tulee kaikkein vaikeita. Tämä odotan innolla. Sulle ei tule oikeesti. Se ei pahene tosta enää, vaikka vedät noin wingsit. Se tuntuu koko ajan samalta. Sä et tiiä, sä et oo kokenut tätä. Oot sä varma, että sä luovutat nyt? Joo, mä luovutin. Kuinka monta söit? 2? 3. Tää on ihan kasuaalisti. Täällä ei oo mitään ongelmaa. Mitä tohon Jani vaan? Ei vittu. Mieti, että se on vaan tomaattikeittoa. Se on tomaattikeittoa vaan. Päätäsit, että se niinku hernari torstaina. Noniin. Et sä nyt voi enää luovuttaa? Tekin mieli ryhtää sinne, mutta tulee oksetus. Anna mennä nytteen! Hyvä, vaatko? Sitten. Onks kaikki syöty? Alkaa näyttää siltä, että riittää, mut mä en oo itseasiassa koskaan ite nähny, et joku tekee tän haasteen. Joo, ja se on oikeesti ihan syystä. Joo. Koska toi on ihan sairas. Juuri mitä tapahtuu. Kuka sun syödy? Siellä. Riittääkö tämä? Kyllä se läpi menee. Oi! Ai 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 ai. Se on siinä. Kama. Respect. Todellakin. Kyllä. Toi on oikeesti, toi on niin miten oikein. Miten sä noin vähän kärsivältä? Pyyhinyt nenä ja suu. Niin herkullista. Mennäänkö kirjoittamaan nimi listaa? Punainen matto. Nyt mennään kirjoittamaan. No ei tästä vittu tuu yhteen. Saat vielä liimata tuohon seinille. Mulla se päällä. Haluut sä, Atte, Atte, Atte! Tuli laittaa seinäänsä kiinni. Noin. Kauni. Ei siellä hirveän monta ihmistä kyllä oo. Joko helpottaa hullu? No pikkuhiljaa, mutta mä voin vaan kuvitella, että miltä Atteesta tuntuu. Toi on sairas. Mihin se lähti? Kato missä on. Nekku meni. Joo. Mä haen nopeasti kaupasta maitoa. Mahtavaa. Joo, lisää maitoa, niin saat helpommin ulos oksennettua. Mulla on aikuinen vielä oksempaa. Joo, vähän on vaarallisen näköistä toimintaa kyllä. Mun täytyy tunkea sormet Aten kurkkuun, että saadaan ulos tuo kama. Joo, sankari saapuu entistä komeempana. Parin tunnin päiväunet. Mennä. Voiko voittaa fiilis? Oh, ihan kuningas vaan. Hyvää huomenta. Me ollaan saavut tänään saaristopokerani vähän veneellä ajelemaan. Siinä on meidän vene. Esepi. Ja se meidän taitaa olla. Jani on tullut voittamaan, kattokaa ne. Hän on valmis. Vois mä hävitä edes? Et sä voi. Muut voi voittaa, mutta me ollaan voittajia. Kuski tsekkaa, niin yhteiskäynnistys. Oi. Nyt jännittää. 3, 2, 1, kone käyntiin! Oi. Ollaanko me käynnissä? Hyvä. Ollaanko me käynnissä?
tekee, tekee! Vois tulla pissahätä! Oliks mä niillä jako? Anna sille sitä. Ei. Eikö nää mahdollisesti jumii sinne? Mä pääsen pois täältä enää. Stuck. Stay bro, I'm stuck. Ei oo totta. Miten tää on mahdollista? Jooks salaa se kossupulloja vai mitä tästä tapahtuu? Ei auta mitään. Nyt on se kamera vittu ja on. Sori, mulla on kädet täynnä. Mikä tää tiimin nimi on? No, meidän tiimin nimi on Team Burger. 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 Nice. Saattaa olla tiedossa pientä töyssyä. Raasu sit hörppy. Toimii hyvänä latrinkinä, nää myrttisen kurkut. Hei! Tekee! Puhut niinku mikkiin. Aus. Hola, hola! My name is Senior Rita Cola. Meikä toi vittu uusi. Terveisiä koko maailmalla. Damn! Mitä sanottavaa?